Ihmiset eivät tajua, että ei ole vaihtoehtoja. Työt tekee se, joka sen halvimmin tekee. Ja silloin kun minulle sopii, sitä ne ei tajua. Se on väärin, että äänioikeus on niilläkin, jotka ovat väärässä! No, eihän ne edes äänestä. Äänestänyt kuitenkin. Suomalaiset on hemmoteltu pilalle. Jos minä saan päättää, työajalla tehdään töitä. Kahvit juoda omalla ajalla. Jos minä saan päättää, lomia pitää ne, joilla on siihen varaa. Jos... No, minähän muuten saan päättää. Eihän ne edes äänestä. Äänestänyt kuitenkin.